Bye bye. Xong rồi, tạm biệt, hẹn gặp lại vào Johannes. Giờ bà đi thăm ga đó mọi người. Đó là Sirpa. Sirpa là mẹ của Pikku-mu. Kìa, tạm biệt ga nha. Những con gà mà con gà trống nó tấn công. Tạm biệt mọi người, cảm ơn mọi người đã xem video nha. Mọi người, hai vợ chồng tiền thể thì lúc mà đi từ nhà ba về nhà mình nhá, là hai vợ chồng ghé nhà mẹ. Bây giờ đang ở ngoài đường, mới đợi tìm được chỗ đậu xe ở bên ven đường mọi người. Giờ trời đang còn mưa. Cô nói là mưa nhỏ, mưa kiểu mưa nhẹ, nhưng mà nó cũng đủ để ướt, nếu mà đi ở ngoài lâu thì cũng ướt đấy. Thì tôi sẽ quay cho mọi người xem. Bình thường là Duyên hay quay lúc mà về nhà ba chồng, nhưng mà giờ về nhà mẹ thì là quay lại. Đây là cái tòa nhà này là chỗ mẹ ở nè, thì mẹ cũng ở nhà chung cư thôi. Mình sẽ quay như vậy để mà cho mọi người xem. Bấm số ra. Đây là cái B, tòa nhà B. Lên nhá. Lên. Mở cửa. Mình sẽ quay lại cho mọi người xem. Mẹ mở cửa phòng rồi á. Thì trên tay cô đang cầm một cái hũ kẹo lạc mà được bọc vừng hay là bọc me, với lại là 2 cái bánh choco pie. Moi. No hyvä. Orion. Moi. Moi moi. Ai, just söin mahan täyteen. Mẹ nói mẹ vừa mới ăn nè, no luôn. Đấy. Ei ole nälkää vessassa. Tuoksu hyvää le äiti? Joo, se on tällaista riisikana uunissa haututin. Sataa vettä vähän. Niinpä, niin raikastuu. 2006. Juot sä Jön teetä vai? Vettä kiitos. Mä en juo teetä. Niin sä et juo kahviakaan? Joo. Ei. Muuten ei nukuta paljon. Täh? Mä hain uon jiimana. Ei tässä vähemmän, ettei kun mä käyn oikein. Onhan Helsingissäkin hyvin. Siinä meidän lähellä on Siltamäki, se on halvempi alue. Se on meidän ihan joen toisella puolella. Joo. Se on halvempi ja se on ihan hyvä alue. Ihan suoraan. Nyt olisi kiva olla merellä. Laiva olisi kylellä. Tuulee kovaa. Ai tommonen Octavia. Pääset istumaan uudessa autossa. Ui. Giờ cả mẹ với là hai vợ chồng sẽ đi đến nhà ba mọi người. Nói. Jonkun. Tää on joku uuden auto. Tới nơi rồi mọi người. Piirakka, millä piirakka tää on? Joka kaikki. Piirakka. Ai, et mitä se sisältää? Siinä on kinkkua ja paprikaa ja aurajuustoa ja... Jaa, ihan kaikki. Maista se pienpalat on aika rapea. Ei tarvi lämmittää. Mọi người, giờ hai vợ chồng sẽ ra vườn. Ui, trời vẫn đang mưa. Sao ta về là cho để đi hái lipsticka mọi người. Lipsticka là cái gì mình tự nhiên quên mọi người, quên tên á. Để mà quay lại cho kiểu như là cân mọi người, rau cân á, rau cân núi, cân rừng gì đó, để mình quay lại cho mọi người xem. Đây là vườn của ba mọi người. Thì đây là Maria, cái này là nó chín sẽ màu đen và màu đỏ. Wow, nguyên một bụi cây hoa đẹp chứ.
Còn đây là cân rừng này mọi người. Trong hải to he, iso luôn. Leikkaamaan voin kuvata sun. Joo. Näyttäisin vaikea. Mitä mä leikkaan? Ihan niinku tässä tai tässä? Hyvä kysymys. Tässä kysyy mummilta, että miten se leikkaa. Katoi miten mummi leikkaa. Ei oo nähnyt miten leikkaa. No mä en tiedä. Varmaan tuolla. Kuinka paljon saa leikata? On puhe. Ok mọi người. Hái xong rồi. Ui. Tôi sẽ ốt tán này cho. Rồi. Xong rồi mọi người. Ở đây hái được nhiêu đây nè. Đây mưa lại chứ. Trời ơi. Giờ đi vào nha. Căn này rất là thơm luôn mọi người ơi. Ui rớt. Trông ơi. Ốt tán nhá. Rớt 2 cọng. Cái này mà nấu canh với khuyết á, ngon cực đỉnh luôn mọi người. Thực ra cái này rau này nấu canh gì cũng ngon hết á. Yhdessä oli Miika ja Jesse. Juman kautta, kun ne meni tuossa autojen kanssa tässä estäksi, tai mitä niillä oli oikein. Ihan hirveitä työlistoja. Mä katon yhden Aulinkin tulevaa listaa. Juman kautta silloin vaan 1 vapaita. Eikö se ole jo vähän laitontakin? On. 3 viikossa, niin 1-2 päivää. Ei se voi olla niin. Siellä on sinä. Joku Jesse ja minä. 2005. Ei kuule. Luetaanko? Superkuvatta jotain jaksoa. Pitkän aikaa kuvasin jo. Rock rock! Kuinka vanha olit silloin? Joo. 8. Sulla oli jo hampaat vaikea. Mistä mä otan? Jesse oli ihan aktiivinen. Toukokuuta 13. Sateenkaari. Ei oo kuusia vielä tossa. Ei niin. Niin. Näkyy vielä vähän tavalla. Aikamoista lapinaa on. Joo, Severi. Onko se niin? Joo. Haistettiin, otetaan. Nyt on kohta. Supersankareita. Mitä se on? Tuolla telenkin tonne. Joo. Sakkas. Eikö liian nopea? Niin, mä vähän kellaan näitä, missä muuten näköistä ikuisuus kaltaa kaikki. Joo. Pakko vähän skipata. Oteta. Severi ja Miikka juttuja. Punaiset. Millä on?
Aika maalasi, piirsiikin. Kuka se on? Se on isä. Ai jaa. Kuvaa tuolla kaukana. Kelaa vähän eteenpäin. Heippa, heippa. Minä siinä on tissinä. Sivuprofiili. Niin aina videossa näkyy randomisti. Hyvä kun... Niin sä näkivät tee videokin rakas. Katso takas. Aika farmari. Aika onni. Ai. Minä tulin viidakosta, ojasta ja allikosta, matalasta aitiosta. Kaikkea sekin on kuvannut. Niin. Vähän hauska. Niin. Mitä on ollut? 2 ja 3. Kuka se on? 999. Niin. Onko se Aleksi? Käydään varmaan sitten poliisilaitoksella tarvitse. Joo, sitten Joo, kyllä. sormenjäljet. Mehän lähettää sitten ne kuvat. Niin. Se on Jesse. Kuvat suoraan sieltä, eikö vaan poliisilaitokselle ja sitten varmaan Joo. sinne Lahteen. Jesse. Tilalla vaan ja... Mä en nyt tiedä Jessellä sitten, kolko kau. menee, että voihan se Lahdessakin sen hoitaa. Vai on siellä. Siinä on Jaakko ja Onni. Kaikki. On kaikki siinä huutamassa. Maiju. Tekee siinä vähän dilemmahommia. Tää on hyvä peli. Toi on kyllä, et sit saa. Ai. Niinkö papa hoitaa nää kaikki? Onko toi Krista vai kuka toi? Kuka puhuu nyt? On. Ai ja. Ja äiti. En oo yhtään vanhentunut. Mun mielestä nyt sä oot nuorempi kuin silloin. Ihan oikeesti. Puhuukin sano samaa jostain kuvasta. Niin. Joo, näytän vanhemmalta kuin nyt. Niin syöpöinen. Perintöpaita päällä. Se olisi kaikilla muksuilla on sama musero. Vanha keittiön pöytäkin. Tuolla se on vintissä. Jos joku on tarvis. Mä menen tonne kautavaan. Valkoiset kaapit. Ei se ei. Se ei saa aukeaa. Se ei saa sulkea. Mikä kusee? Ai kauan. Vähän on lyhyt. Niin. Kato. Kyllä on mullakin ihanat vaatteet, kun tuulihousut. Joku merkka. Muistan
No jokainen vuorollaan. Seuraavaksi Chồng không biết gì luôn. Sä oot liian pieni. Olit. Sä sano mun vuoro. Puhelinkin siellä vielä töitä. Ja. Oi. Sä oot tosi iso, olit. Iso potki. Miten on tuossa parivuotiaana? Niin. Ai. Ihanaa Soko. Ai. Aina sit zoomaa tuolla. Niin. Hirveet zoomailee. Niin. Sä aina hymyillä, kun papa tekee kameraa. Epävarman näköisenä kattelee kameraa, mitä se pappa tekee. Jesse ei mitään väliä. Ei se välitä. Onko reikä polvessa vai? Niin. Näköjään. Reikiä, niin kuin totta haalareissakin, niin aina reijät. Polvissa, kun Jumma näkyy. laskee mäkeä polvilla ja kaatuu. Ja takapuoli menee. Joo. Mitä tuntuu katsoa itse? Siinä sitä Olisi katsoo. kiva, jos olisi itsestäkin kuitenkin. Niin olisi tollaista filmiä. Lapset on tommosia. Niinpä. Huusit sä sieltä, että lopetan nyt? Kuka se toinen on, kun ei näy? Ajattelin, mummi. Mummi ja on se Onni. Te pelaatte korttia. Jaakko. Oi. Niin se on 5-vuotias. Niin. Joo, kyllä. No. Mitähän se Jaakko piirtää? Mitä se Jaakko piirtää? Mikäs siellä on? Aasiko? Oho. Aati. Mies se lentokone. Näkee, että Jesse on vanhempi, kun se osaa puhua. Mikä? Niin, kun Jesse on tammikuussa. Eli Jesse on vanhempi. Niin on se Ai. Vieraskajakko passi. Joo. Ai. Alkaa tunnelma tiivistyä. Tuolla lähtee ulos. Oho, on jos on viheltää jo.
lattialla. Missä siellä on? Ai se. Loppupiirteellä. Minä vien nää pois. Nyt se on valmis. Juo, syö perä. Oi, oi. Ei se onneksi. Ei se. Jesse ja sinne. No niin, kaikki kuvassa. Jaakko. No niin. No niin, lähikuva. Nyt on hyvä ilma onnella. Pidä toi. Hyvä kiinalainen. Olikohan toi enteellinen? Tutti Jullikka. Jaakko ei meinannut millään, sillä on monta tuttia suussa, se ei meinannut millään. Sitten vietiin metsään, niin kuin metsänpeikoille vai tontuille. Mökillä oltiin. Sitten jäi sinne mettään ne tutit. Että se huusi tuttien perään. Siellä vaihtuu. Se on samanlainen tarinankertoja kuin Sinikka. Helkatareppu. Joo. No, Saunassa käynyt. Menossa mukana. Tää on meidän. No mä arvoin, mistä tää nyt? Teidän pihasta? Joo. No niin. Mitä auton ropposia? Piha täynnä! Hirvetä kosu. Polle ja se mikä toi? Näin se on rekkaria katossa. Ei ne. En tiedä. Ai. Joko karva tupsan teitä täällä? Viedätkö mieleen väliin niitä karvatuksia? Mitä se on? Musta on vissiin suosittuja heinää. Onko se on märkä? No kokeile polvia, onko se märkä? Jaakkokin koittaa kekoa vaan. Koros menee. Pappa, kuva on huono. Kuva on huono. Siitä tarkentaa sitä. Se on se liisi mun väärässä asioissa. Kyllä sä kuitenkin tarkkaan kuvat joku kerran varmaan paikkaa. Ja mä ehkä opin. Oot Jouko leikkimässä? Lindelöa. Wow, cái cây Alpes Rusu của nhà bà ngoại đẹp chứ mọi người ơi. Wow. Nó nở bóng hết luôn á. Ở Helsinki có một cái vườn Alpes Rusu luôn mọi người. Gọi là cái loài hồng gì đó mình cũng quên tên rồi. Nhưng mà vườn bà ngoại cũng có rất là nhiều hoa. Hoa hồng nè. Hoa này hình trái tim dễ thương lắm này. Ban đầu mới mùa hè cho nên mới bắt đầu nở thôi, vài bữa nữa nó sẽ nở nhiều hơn nữa.
Ở đây cũng có nhiều hoa nè, hoa hồng với hoa bio, cái này hoa gì quên tên tiếng Việt rồi, peony, tiếng Phân là peony mọi người. Mẹ đang còn lấy để mà cắm nữa. Cái đám này vài bữa nó cũng sẽ nở nữa, giờ nó đang còn mới, nó đang còn chưa có lên hoa. Hai vợ chồng chờ mẹ về rồi mọi người, giờ thì đi về nhà thôi. Cảm ơn mọi người đã xem hết video nha. Tạm biệt mọi người.